pikkusen mä enää semmoista niinku puhurin tynkää ruveta olemaan. Puut ihan täällä paukkuu. Täytyy tosissaan varoa, että ei nyt ei nyt päälle kaadu kumminkaan. Mä että pystyy hengittämään. Ei jumalauta, että tuulee. Pientä niinkun... Pientä semmoista tuulen tynkää. Tuohonkin... Ai saakeli. Kyllä narisee puut ja paukahtelee. Juu, tämmönen keli. Mukava pieni tuulen vire aina välillä käy, niin kuin nyttenkin. Kyllä. Oi.